Takakolmiolla Pelikans edelleen pyörittää 5-3. Podolny nyt poikittain, Sopanen laukoo tolppaa. Tässä edessä on 2 tolppalaukausta Pelikansilla, nyt kiekko on maalissa ja se on 11 maali on Juha Leimulle. Aivan hurja on tämä Leimun tahti. Podolny, Leimu. Suunnittelee laukkausta ja vetää toisen kerran kiekko pömpeliin. Ja maalien välillä ainoastaan 19 sekuntia, kun Leimu pommittaa ja tällä kertaa yläriman kautta kiekko sisään. Ottelun käännekohta. Ja Pelikansille kiekko jää. Leimu. Siinäkö on 3. maali? Juha Leimu ja nyt annetaan tehdä SM-liigan historiaa ja tehdäänkin 3 maalia putkeen. Lyhyen ajan sisään, mutta tätä tarkistellaan kuitenkin videolta. Se on kautta aikain Pakin tekemät historian 3 nopeita maalia, mikäli tuomaristo tämän maalin hyväksyy. Ja kyllähän tämä maali on, mutta kummalle merkataan. Tyrväinen siinä kävi tuomaristolle jotain sanomassa ja todennäköisesti kävi sanomassa, että se merkatkaa Leimulle.